Fuck. Hyvää huomenta ja tervetuloa toiseen päivään Järvsössä. Meikäläisen hotellihuone on tossa ja näkymät hotellihuoneesta on aika sopivat. Matkaa hissillä on semmonen 20 metriä. Heitetään kamat päälle ja lähdetään ajelemaan. Mennään huvikseen ottaa lämmöt Monikalle, eli yhdelle tämän paikan vihreistä radoista. Maisemat on kyllä kelpaa. Kyllä kelpaa. Pitkän ja viihdyttävän vihreän radan lisäksi Järvsössä löytyy vuokraamo täynnä laadukkaita Marinin alamäkipyöriä, yksityisen ryhmätunteja ja kauppa, josta löytyy vähän kaikkea ohjastangasta ja satuloista kypäriin ja ajovaatteisiin. Täällä on siis hurjapäiden lisäksi myös aloittelijoilla ja ensikertalaisilla hyvä olla. Tälläkään kertaa en viitsi laittaa pitkiä ratoja jaksoon ihan kokonaisuudessaan. Jos eri bikeparkkien täyspitkät ratavideot ilman höpinöitä kiinnostavat, pistä ihmeessä kakkoskanavani Pelkkä Alamäkeä Raw tilaukseen. On vihreällä radalla pituutta. Ei ihan heti käy tylsäksi, vaikka ajais pelkästään tätä. Joo, siitä on hyvä aloittaa tutustuminen alamäkeilyyn. Alright, haluatko mennä edeltä itsille? Vihreältä aloittelijaradalta on hyvä vaihtaa suoraan mustalle expert-radalle, niin saa taas päivän käyntiin.
Järvsö Bike Parkin ravintolan tarjonta oli sen verran oivallista, että tältä reissulta olisi voinut tehdä erillisen gourmet-jakson pelkistä ruokailuista. Kyllä mua tästä varoitettiin, mutta tehdään nyt tämmönen public service announcement, että jos sulla on pitkä logari, niin ota se pois ennen kuin menet tuohon hissiin. Nää menee rikki siinä kiinnityssysteemissä, koska se iskee tähän logaria alalaitaan, niin se napsahtaa. Sitten on entinen logari, helpompi ottaa pois ennen. Edellisenä päivänä suoritin jo tämän twist-twist-hyppylinjan yläosan, mutta jatkoin siitä aina alhaalla suoraan suoraviivaiselle mustalle liitte för liittenille. Joten tälle päivälle jääneistä hyppylinjoista ensimmäisenä lähdimme valloittamaan twist-twistin alaosaa. Mä en oo siis kattonut edes läpi tätä twistin loppua. Voihan me siitä lasattaa. Siinä on oikeastaan vain yksi semmonen. Tosta kun mennään semmosen toisen laiturin yli, niin sitten tulee semmonen cornerihyppyri, niin siihen kannattaa tulla aika hiljaa, että sekin on semmonen, että siinä siis on mitään käppiä. Okei. Se on vaan nokkaa, sit käännetään suoraan. Aha. Noniin. Joo, siihen kannattaa tulla aika hiljaa. Hyvä kun sanoit siitä cornerista, mä tarrutin siihen ja silti mä olin niinku ihan siellä päädyssä. Siinä on aika herkästi silleen. Hyi saakeli. Gummiball expert. Hyi. Okei, tähän saa tulla aika kova. Niinku oikeesti aika hyvää kyytiä. Päivän viimeinen urakka olisi tämä musta Gummiball-nimeä kantava hyppylinja. Tulee kyllä aika paljon free koko viboja näistä. Kai se on vaan mentävä jos. Hyi. Onneksi yhdessä on silta päällä. Se corneri oli kyllä, tai siis käännös oli niin piukka, että ei olisi vauhit riittänyt. Mä oikein pysty kyllä runtaa siihen täysin kova.
Mut ihan tehtävissähän toi on, ei siinä. Joo, ja siis me jähti takarenkaan nyt siihen keissiin, että olisi nyt vähän nippanakko, mutta... Joo. Siistii, hyvä kun yllytit. Harjoitus tekee mestari ja toistolla homma yleensä paranee, mutta toki välillä käy myös näin. Fuck. Ei näin. Mä tipuin tosta kummiballin dropin kyljältä alas. Siis se lähti, kato, se lähti pikkusen leveäksi se pikakäännös just ennen sitä droppia. Sitten mä silleen, että ei tulla sille dropille niinku tälleen näin. Jarrut pohjaa, just pysähtyy milliin ennen sitä droppia ja lukot jalas kaatuu sit sivulta vittu alas siitä kalliolta. Se meni oikein. Se on ketjuohjuri meni sinne väliin. Minne? Se kumilärppa sieltä. Ai se on tuolla. No niin, se selittää. Kun koko paketti alkaa sujua ja yhdistät twist-twistin, liitte per liitten ja gummiballin yhdeksi pitkäksi hyppylinjaksi, pääsee hyppimisestä tykkäävä kuski melkoisen nautinnon äärelle. Out, then it can't be. You don't know me yet, you're trying to get in. Circles tight, you won't fit in. Straight up, down, it says on the tin, like back to the future, I know where I've been. One's gotta know what you're doing. Bangers and pans are always brewing. Cooking up, stewing. Shut down the rave when you're still queuing. Monumental with historical, yeah. On the map, but you know I'm out there. I've never been anywhere, give you a dare. Come out your comfort zone, my dear. Do it even if you might fear. Soon enough, that will disappear. Opportunity, no, it's there. I go towards it, I know it's. Do it even if you might fear. Soon enough, that will disappear. Opportunity, no, it's there. I go towards it, I know it's. Look here about lots of things about angel around me, yeah. That's the best situation brings. Doing up blessings, doing up things. Life is a boxing match of stings. Public leadership, private wings. Don't need their little approval. Do my thing, it's just you when you're in that ring. Don't listen to what they say or sing. Standing by me, you gotta get in. If my mind is out, can't be in. If my mind is out, then it can't be. You don't know me yet, you're trying to get in. Circles tight, you won't fit in. Straight up, down, so it says on the tin. Like back to the future, I know where I've been. This is the culture, this is the sound, this is the reason why, this is the place where the feds will buy. Nyt oli hyvä. Se on aika herkullinen. Nyt oli hyvä. Tulin vielä yllytetyksi lähtemään Bang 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 nimeä kantavan mustan radan metsästykseen. Silloin kun paikan toinen hissi on käytössä, on tämä reitti helposti ajamisen arvoinen, mutta nyt sen eteen joutuu näkemään aika reilusti vaivaa. Niin aivan, se meni se toinen hissi niinku tonne. Kaveri oli hississä, ihan mahdotonta. Joka ikisen radan piti jonottaa. Oi ei. Tässä ei ole mitään järkeä. Tää on hyvä ollut tää juhannus näköjään tulla tänne. Ei täällä ole niinku minkäännäköistä ongelmaa. Lauan, tän oli enemmän jengiä. Oli, mutta ei sekään niinku ehtinyt kauheasti kismittää. Hei, se on ihan totta. Bang, bang, bang. Joo. Selitykset alkoi jo
Yes. Nice. Siinä on hieno rooli. Ai, se liittyy näin nopeasti tähän. Okei. Okay. Tämänkin videon käytännössä kaikki matskut on kuvattu leukaan kiinnitetyllä kameralla ja mä oon nyt tähän mennessä suunnitellut yli 20 full face kypärään sopivat kiinnitykset. Ne löytyy zipmounts.comista. Käännäpä itsellesi paras GoPro-kiinnitys. Otetaan loppuun vielä nautiskelua paikan varmasti suosituimmalla Barbruu-radalla. Oppa. Hani. Se oli hauska variaatio sille loputukselle. Alkuperäinen suunnitelma oli, että hotellista on check-outti kello 11, niin sitä ennen lopetellaan jo ajamiset ja kävästään suihkussa ja ajetaan freshina laivalle. Mutta enpäs malttanut. Oli liian kivaa, joten kävin heittää kamat autoon silloin 11 ja ajoin siitä vielä melkein 2 tuntia lisää. Nyt kävin vielä lopuksi pulahtaa tuossa läheisessä joessa, joten ei ole niin superrapeena, kun ajetaan tästä lautalle. Huikea reissu, törkeän siisti paikka. Kaikin puolin kyllä vierailun arvoinen. Ja eipä siinä. Pistäkää kyssäreitä kommentteihin, jos jäi vielä jotain mietityttämään Järvsö-reissusta. Mutta muuten niin kiitos kun katsoitte tänne asti. Pistäkää vielä videolle peukkua, kanava tilaukseen ja nähdään ensi kerralla.